Valla pitää tarkistaa, että onko ollut virallisessa lähdössä tämän leiman kanssa. Sitten menee tuonne femmoille ja sieltä vähän sinne. Ensimmäisen Hesan hätäsin kilpailun voittaja. Ja sun nimi oli? Imi. Imi, onneksi olkoon! Kiitos. Aplodeja. Hesan toiseksi hätäsin. Sinäkö se oli? Vilppu! Onneksi olkoon! Ja kolmanneksi hätäsin jätkä. Jokke! Varma nimi, Hesan kolmas hätäinen. Onneksi olkoon. Ja sitten palkitaan erikseen vielä aivan hienoimmat slamit kahdella lukutuotteella. Mikäs sun nimi oli? Joel. Onneksi olkoon. Aplodit Joelille. Hirveet slamit loppusuoralle. Tuo oli kyllä paha kymmenen.